Tosiaan YouTubella on jotain Vauhtimursu kakkosta vastaan, ja aina kun mä yritän uppaa sen, niin YouTube sanoo, nä, me otetaan se alas, haista vittu. En kertaakaan saanut strikejä, mutta se ei vaan anna uppaa sitä, joten mä leikkaan tosta alun ja lopun pois, ja pistetään peukut pystyyn, että mä saan tän YouTubeen. Pus pus kaikille, tää on siis ihan saatanan vanha video, mutta tää on silti yksi mun parhaista videoista, joten mä halusin reuppaa tää. No niin, puhuttiin taas Hilmelihoi fanikäyttäjän kanssa. Ja nyt mua jännittää, jos tää on oikeesti Jusu Jonin numero, niin minä en ole koskaan puhut Jusun kanssa puhelimessa, mutta Jusu teki todella hienon videon minusta silloin kerran. Minkä seuraavaan? Jusu, ennen oli Jusu Joni, nyt on Jusu. Se on kyllä niin legendaarinen, että ei Hilmelihoi. Soitetaas, tämä on varmaan Jusu, Jusu YT. Apua nyt jännittää, Jusu on kuuluisa, no niin. Koikkelis ja Hirmelihoi, täällä Vauhtimursu. Ei jumalan kehkä Vauhtimursu, mitä muija? Mitäs tässä? Mitä äijää? Katsokaa, olen merirosvo. You are a pirate. Your heart fitted indeed. Being a pirate is a wretched thing. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. Nyt on tyyliä. Tällä kertaa olen päättänyt ottaa riskejä. Niin kuin diabetes. Onhan tämä jo kolmas piirtelö. Kun Vauhtimursuja kattoo, niin ei taida olla kolmas piirtelö. Ikänne puolesta. Onko sun silmissä jotain? En nyt minä mikään malliesimerkki välttämättä ole, mutta... Ruokakermaa! Ja tämä siksi, koska tämä on mennyt vanhaksi. Mutta se voi vielä käyttää tähän mahtavaan piirtelöön. Oletko aivan varma? 5 minuuttia piirtelyn juomisen jälkeen. Maikkelis, koikkelis ja Hirmelihoi. Ja tässä Vauhtimursu on selvinpäin. Mä oon aika kuumana tänään. Oi, sä oot käynyt saunassa. Se on mennyt vanhaksi, mutta... Ei se kyllä haise mitenkään erityisen pahalle. Kuten piirtelöön kuuluu laittaa vähän muita. Ai kuuluu vai? 4x8. 24, onko se? On. On! Näm! Oikein hienosti sinä ruokakermaa, juustoa, sipsiä ja nyt tulee suklaata. Mitä Vauhtimursu olisikaan ilman suklaata? 200 kiloa kevyempi. Sokeria! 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 Vauhtimursu on kuin lapsi karkkikaupassa. Ja pistetään vähän sokeria. Että saa sen oikean pirtelön maun sinne. Sokerihumala ei taida olla ainoa humala, jossa Vauhtimursu on. No niin, ja päälle vaan! Ja tämä on myös yksi Vauhtimursun fetisseistä. Moi! Mikä nytte? Myös Darth Vader on Vauhtimursun kaveri. Akku näyttää olevan taas lopussa, perkele! Ups! Perkele! Heitin kännykkäni päälle. Huupsista kikko. Nyt ei pitänyt. Olin liian innokas näyttämään teille. Kännykkä meni. Maistetaan hieman. Siellä on suklaamyykky ja selvästi näkyy. Mitä siitä sattumat ovat hyviä? Eli aika hyvää. Perkele! En uskoisi, että tässä on jopa juustoa, mutta saahan vähän kalsiumia. Vähän kalsiumia kaikille terveysintoilijoille nytten. Tässä pitäisi on kalsiumia. Kiitti vittu tiedosta. Niin täydentävä toisiaan. Nyt sillä iski se sokerihumala.